Moi kaikille. Mun nimi on Miikka-Pekka Rautiainen ja mä työskentelen meillä Tulevaan sosiaalipalveluissa toimitusjohtajana. Varmasti aika monen yhteistyötahon kanssa me ollaan ihan henkilökohtaisestikin töiden merkeissä tässä vuosien varrella tutustuttu, mutta niille, joiden kanssa me ei olla vielä päästy tapaamaan, niin ainakin näin yksipuoleisesti videon välityksellä tulee mun naama tutuksi. Mä halusin teille palveluidemme tilaajatahoille, kaikille sosiaalityöntekijöille sekä sosiaaliohjaajille ja muille yhteistyökumppaneille näin videon muodossa toivottaa oikein hyvää ja rentouttavaa kesää. Ainakin me Tulevaan sosiaalipalveluissa odotamme jo innolla, että päästään jatkamaan yhteistyötä syksyllä. Varmasti kuitenkin sitä ennen on ihan hyvä hieman hengähtää ja kerätä voimia meidän yhteisesti tekemään tärkeään työhön. Siispä pidemmittä puheitta erinomaista kesää teille kaikille.